Kato tätä ruudun kokoa. Postimerkki. Oot sä päällä? Oo. Sitten mä sain 20. Twitch vai Kicker? Twitchissä. Mistäs mä saan mun laukat? Mentiks me ohi jostain jo? Ei. Joo. Mä laitoin ihan paskan laadun vaan, että tää selviää nyt tää. Selämi. Katsotaan nyt löydetään ensinnäkin laukku, sit sen jälkeen taksi. Ja sitten... Onks se toistumaan? It's another vlogger. Who are you? You on Ogum TV, Twitch. Oh, you're on Twitch. I'm just vlogging, bro. I'm just I'm on tour, so. Okay, that's Twitch. Hey, peace up, man. Peace up. Yeah. Oot sitten Ornossa vastuussa, tee Ornon muija. En. Täältä näin ei tarvitse kävellä niin paljon. Onko se korona tähän maahan? Miksi ei kukaan kävele tänne suuntaan? Miksi me ollaan ainoita? Ei, tää on hyvä juttu. Sitten pitää tarkistaa, että sieltä pääsee... Ei, kato kun täällä ei ole kettä. On se joku siivoja. Ei. Joo, no ei tällä ainakaan yhtäkään meidän lennolta. Tai siis yhtään ketään muutenkaan. On se joku. Sekin on väärällä linjalla. Haetaan reppu, taksi, kovia hotellille, apteekki, ruuat, prostituoidut. Hyvä perjantai. Siitä on italialainen perjantai tehty. Ja putko. Ja putko. Kato, tosta tulee muija. En tiedä kenään on, mutta nyt se on muu. Ota kunnolla se, ettei tarvii heti hävetä vierassa maassa. Oversos fuck. Tehdäänpä tää nyt selväksi tässä välissä jo. Jos joku kysyy, niin niin otetaan uudestaan. Jos joku kysyy, niin YouTubettaja Suomesta, Ronnie Neverback. Joo. Noniin, Ronnie Neverback. Niin kuin mä tuossa alussa sanoin, että täällä voi muutama tulla tän reisun aikana. Niin... Mä en ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Okei. Ainakin mitä se niinku vittu. Onkos tuo meille joku kyltti? Joo, ei oli se. Hello, Hello. Chesterfield Blue. Sí. And some kind of lighter. Fire, yes, lighter, yes. Hei! Kohteessa. Selvitty. Siitä se lähtee. Ystävät rakkaat. Älä tuu päälle, tää on suojatie. Tää on Suomi. Häh? Suomi-säännöt. Kunhan on päästänyt pois täältä. Toi taksi on tosi helppo. Mutta mun mielestä toi 7 minuutin jonotus on liikaa. Mihin sitten, kun sulla tässä suuntavaisto oli? Eteenpäin. Okei. Okay. Moi! Mä oon Niko ja Santtu. Mä oon 24 tuntia lentokentällä. Miten tää netti toimii näin hyvin? Ai niin, nyt ei olla Kuopiossa. Joo. Me ollaan missä nyt on? -1, no 0. Ei täällä, ei. Joo, no niin, Tervetuloa. Ei kannata. Tervetuloa. En tiedä, ne pelastuu. Otetaan sitä Uberilta taksia ja mennään majoitukselle, koska meidän pitäisi olla 7-8 välissä siellä ja kello on yli 8. No, mutta mä aloitan, mä en ikinä tehnyt näin, että lähtee ulkomaiset ottaa heti junaan, eikä vittu ties mihin menee. Mutta mä uskon, että koko reissu tulee sillä tavalla, että ei mietitä liikoja, vaan touhuta ja tehdä. Ensinnäkin toi meidän tänne tulo lento jo. Siinä oli 2 erittäin nättiä nuorta leidiä meidän takana istui, niin heti pyydettiin VT:ksi ja niitä olikin sitten 5. Niin lupasivat, että katsovat, että millainen meininki meillä on, tulevatko sitten kuitenkaan mukaan. Kello on sen verran jo kuitenkin. Koko reissun päätähtän on tätä pontikkoa. Eikö se Sä hipsutat kohta hiuksia. Ei Hyvillään pieni. Me mennään pastakurssille. Me mennään italialaisten isäntien ja emäntien kotiin tekemään ruokaa. Hyväksy ne sen tai ei.
kortit. Pidä kaksin käsin kossesta niinku. Ma. Tykkää nimeä munaa niinku mahtisonikka. Taksi! Joo! Saatiinpa heti kosketus, että millaista täällä punaisten lyhtyjen kadulla on. Kato! Kytät, saatana! Kato, kytät! Tuplakytät! Lapsia. En tiedä, toivottavasti ei. Ei muuten tullut mieleenkään, että täällä voi olla lapsiakin. Excuse me, is there some kind of taxi-tolppas here? Taxi. Taxi pole. Where are gonna find some taxis? no idea. Okay, thank you. Okay. Paikaus. Paikaus. Hitto, en mä pysty. Are you paikaus? Se oli turisti myös. Oliko? Oli. No, ei ollut paikaus. Hello, taxi! Miksi nää kaikki kattoo vaan tolla jälleen? Se olisi ollut kyllä liian yksinkertaista, jos mä otais päästy suoraan niin sieltä taksilla sitten heti kentältä jo. Mut siis myöskin se, että jos me saadaan taksi näin helposti kuin nytkin, niin... Juu. Kikkan otsas kyllä jossain. Kikka on ultimaattisia tilanteita varten, eli todennäköisesti huomista varten. Sitten kun aistii ilmapiiristä semmosia nyansseja, että nyt kohta voi niinku tossi paukkua, niin se on instantly Kikin puolelle. Sen takia ne Kikin ilmoitukset kannattaa pitää niinku päällä, koska kun se paska lähtee käyntiin, niin todennäköisesti sit rupeaa tapahtumaan myös. Lupasin, että 7-8 aikaa ollaan perillä, niin kello on puoli 10. Mulla on niinku 1,5 tuntia meillä on mennyt 2,5 tuntia tässä. En mä tiedä. Lento on laskeutunut 2,5 tuntia sitten, me ollaan vieläkin matkalla hotellille. Thank you. Thank you. This is our first honeymoon. Nice. Thank you. Ei tää kyllä tähän toimi. Oletko joku avaa sen? Niin on toi joku. No ei se siihen oo. Missä se on se meidän huone? Ei tää on meidän huone. No hyvä, joku jätti auki, se ei pääse kotiin aina. Ei meidän huone. Olis me väärässä hississä? Ei kun siis rapussa. Mä vaikka jotain rappusten, niinku teks, ykkösrappu, niinku A ja B Niin me rappu. ollaan väärässä rapussa. Niin mä väikkaan. Ois se pitänyt tajuta heti. Nyt on Mintun arvoinen suoritus. Ryykipaikka, amme! Slottiivet tohon noin. Tää kunnon punssit ja pieni maisto. Pelkkää vettä, ihan pelkkää vettä, älä koske. Kiitos erittäin paljon muljana, muita. Meiti muja. Eli täällä pidetään, varmasti vedetään yksi hot-tub-live, jos ne 5 suomalaista mimmiä tulee mukaan. Ensin viinit ja sitten ruuat. Joo. Okei. Mennään viinille ja sitten pyydetään toinen kortti ja siis syömään. Yeah, some wine. Some kind of special wine, yes. Red wine or white? White wine, thanks. Red wine. Red wine ja white wine. Sitten siihen vaan istumaan ja vettää viinaa. Juu, Jos pitää olla niinku rehellinen, kun avasi sen oven ja näki ensimmäisen sen, oli vähän sillä, että ei, mutta sitten kun näki, että siinä on kaikki. Siinä on kaikki, mitä kasvavat nuoret miehet tarvii. Hei! Ilmaisille juomillehän me tänne tultiin. Mikä? Kaikki näyttää samalta. Onks tää se? Oh. Onko? Ehkä. Okei. Kalla vedäs puolet, jos on ihan superaan se. No niin, mennään seuraavaan paikkaan. Seuraavaan paikkaan. Seuraava ryöstö. Next time. Next time, alright. Sä kysyt sitten, että se saa tarjota sulle, se saa päättää sun tilauksen. Se mitä se sanoo, se maksaa 40. Kaikki muu maksaa alle 20. Totta kai saatte sen kalliimman sulle. Nyt! Ei.
Katsotaan se menu läpi ja jos ei se miellytä, niin lähdetään helvettiin täältä. Taas. Tuun kohteliasta sakkia täällä oikeesti. Tekee meille vaan niinku sylkästä kaikkea naamalle. Joo, ei oikein niinku lähde. Ei oikein lämpeä tää homma nyt. Et sä oo kattonut sitä punaviiniä valmiiksi. Miten niin? Tu kysyi, että mikä, niin sä vaan soita punaviiniä, ne loit luurin kiinni. Siellä luki, saatana, että punaviinin litra ja tän verran. Ei. Viinisetit, Orno, pitkä käytävä. Tosta tultiin sisään. Oh, thank you. Thanks. Onks nää meidän alkuruot? Sit tulee pizzat vielä. Hei vi. Joo. Mä vähän veikkaan, että sitä ravintolalistaa ei tulossa huomennakaan kyllä. Sen verran tiukkunen oli hakka. Morellino di Scansano Bocchiano Ameno. Ja tässä on 14 pinnaa volumea ja tää on Italiasta. Että jos ei jakseta mukaan syödä loppuun, niin voidaan ottaa mukaan. Kuulosti vähän haastelua. Juustopizza. 4 juustopizza, eikö niin? Juu. En muista mikä tää, mutta täällä on ilmeisesti... Ei edes dippi. Rupeeko ne olemaan vähän oho? Rupeaa olemaan vähän oho hommia. Joo. Finland. No, I couldn't understand your English type of thing. Yeah, it's bad. It's pretty bad. We don't understand it either, so. Thank you. Thanks. Bye bye. See you tomorrow. Fucking narcs. Ai täällä on joku muukin. Venomassa. Joo. Venaamassa sitä rakkautta. Pyytteetöntä kosketusta ja rakkautta. Mitä näitä nyt on? Huomenna alkaa kontat. Juu. Mennään hyvissä ja nukkuu. Sitten kun herätään, niin lyödään livet tulille ja lähdetään. Piti tehdä jäynä. Olinkin väärässä kerroksessa, vittu. 4 puokki. Ei voi täysin antaa, kun ei oo käyty muualla. No okei, 4 puokki. Mä taivun ehkä tuohon. Mutta tarissa näitä tosi hyvästä. Oli kai vähän liian, ehkä liian hyvä. Hei, hyvää yötä. Huomenna, day one. Tää oli haastattelupäivä. Day one huomenna. Hyvää yötä. Ei kun day one on huomenna, tää oli vaan starttipäivä. Harjoittelu, ei mitään. Tutustumispäivä. Yes. Kiitos. Hyvää yötä, moikka!